Joo, näyttää siltä, että on ruuattu. Jos ajatellaan tässä tunteja, kuinka paljon menee, kun tehdään tämmönen auto? No yksi kaveri oli banaanipalkalla töissä ja teki 2000 tuntia. Ja sitten meitä oli aika monta muuta kaveria. No siinä on laiva, joka on Afrikassa pari kertaa hakemassa banaaneja. On, muutaman kerran. Millä mielellä sä lähdet? Tässä on testiajo kysymyksessä koko tämän päivän, vasta seuraavassa tapahtumassa, kun ajetaan kilpaa. Tavahan täällä on testata kuomuita ja aurinko paistaa ja hyviä ihmisiä ympärillä. Täällähän ei radalla.com-hommassa kellot käy, mutta tässä tapauksessa varmaankin kokeillaan myöskin kelloja. Tämä on vähän eri asia, tässä on tavallaan kilpailusta kysymys. No, kyllä me kuitenkin ollaan näytösajon tekemässä. Vähän mielessä vaan vähän kellottele. Ehkä pitää. Joo, mä luulen. Teikäläiset tuntien pikkuinen kello käy mekanikolla, kyllä. Toivottavasti se ei ole mikään könnin kello, vaan se on oikein vähän niin parempikin oomega. No niin, täällä on sitten äsken mainittu Endurance-auto. Tunsin kyllä kuljettajan, mutta kun mä olen sen verran jo muistanut taas nimiä, niin täällä on aina muutkin, mutta kuljettajalla on vaan kerrata sanoa oikein kunnolla nimeä ja kertoo tästä laususta vähän, että on nyt vähän niin kuin ulkopuolella pöytäkirjan tähän, että tämä tapahtuu. Joo, mä oon Lauri Aarnio, mä etän tällä Endurance-kisoja normaalisti, mutta Kalle pyysyi ajamaan tässä Supersalonissa tänä viikonloppuna. Joo, Lauri kertoi, että hän on itse varsinaisesti tallipäällikkö tälle autolle, joten sen takia hänen nimeään ei tuossa näy, mutta 4 kuljettajaa sulla on tässä sitten, kun varsinaiset Endurances ajetaan. Joo, kuskit vaihtelee vähän. Se on vuokrakuskeja ja vakikuskeja ja mä oon ollut sitä ruuaamassa ja säätämässä päällä. Toisin sanoen kunnit maksaa siitä ajopaikasta. Kyllä joo. Ja saako ne hommata itse jonkun sponssinkin vai? Saa, jos pystyy, niin kyllä se käy. Joo, se ei ole helppoa tässä vaan. Mitä sä luulet, onko sulla mitään mahdollisuuksia varsinaisesti muuta kuin näytöksessä? Meneekö noin niin paljon kovempaa noin tehokkaat autot? Tässä on vakiomoottori. No, mulla on tässä semmoinen vähän reilu 200 heppaa, että jos oikein hirveästi sataa, niin ehkä sitten on mahdollisuus. Niin kun katsottiin eilen telkkarista noita Formula 1, niin siellähän Heidfeld pärjäs loppujen lopuksi kolmanneksi nopeammin. En kerennyt katsomaan, kun ruuvattiin autoa koko yö. Täältä näitäkin pitää ruuvata, näitä lähes vakioilla. Aina näyttää. Joo, näyttää tämä Demaria ja Skodalla kyllä. Pientä leikkiä pitää aina olla ja siinä on Skodan merkki tuossa nokassa. Siitä voisi joku Skoda-kuljettaja olla tyytyväinen. Missä sitten on kuljettaja? Tässähän tämä herra Lindström on. Morjens vaan. Joo, mä jo vähän kerroin kun isäpappa, jonka kanssa me ennen vanhaan oltiin kuljettajia tuolla Moskovan talvirallissa, juteltiin siitä. Siitähän on muutama vuosi, sä et ollut itse syntynytkään silloin vielä. Kyllä, sitä oltiin elossa silloin. Just joo. No niin, toisin sanoen, sä oot suurin piirtein tupakka-askin kantaa ja maalannut piirtänyt noin kaaret tähän autoon tai koko pohjan. Joo, siitä se lähti, että pikkupiirustuksia tehtiin ja suunniteltiin siihen. Kyllä muuten löydettiin se sinne ja sen päälle, että sinne on ollut hyvin tavoin. Olisiko päälle, että minä otan vanhaa rakennin tuossa vai? Aina hapuisi, mutta vanhaa olikin mitkään jo aina sinne. Toisin sanoen, että olette sitten monen muunkin kanssa varmaan yhdessä tehneet myöskin tämän lasikuituosaston. Ei, kyllä tässä ihan kahdestaan tämä touhuttiin, että tehtiin itse muotit, harjoiteltiin homma ja tehtiin siitä kappaleet sitten. Mistä löytetään Michel Moutonin moottori ja vaihdelaatikko? No tämä moottorihan on ihan siviiliautosta otettu, mistä on itse kehitetty tämmöinen niin sanottu kilpaversio. Täällä on vaihdelaatikko ja perärakennelma on Moutonin tyyppisestä autosta, millä Moutoni ajoi, siihen varsinaisesti hänen omasta autosta ei ole. Ja se oli vähän niin kuin Hannu Mikkola myöskin silloin. Just samoja näitä Audin kilpa-autoja. Silloin se oli pitkä Audi. Tämä kuusivaihteinen oli lyhkäisessä Audissa. Aha. Joo, se oli niin huima, että Hannu Mikkola sanoi Audin puheen jälkeen, että kyllä hän ei enää tiennyt, missä mennään, että niin kovaa jo mentiin. Meneekö toi yhtä kovaa kuin sen ajan Audi? No siellä niistä oli noin 500-550, tämä on 650 suurin piirtein tässä, että pikkasen voimakkaampi. No sulla näyttää olevan ruista ranteessa, että sä pystyt ajamaan ja kyllä kai siellä jonkunnäköinen servokin on tuolla ohjauspyörän takana. Joo, ja jos tehostin, niin ei sitä muuten jaksa tuollaista nelivetoa kääntää. Niin toisin sanoen, että tämä on tehty teidän toimesta nelivetoiseksi. Ei, kyllä tämän autohan on S2 markkieraa, niin se on nelivetoinen, tai itse kanta-auto on etuvetoinen auto, mutta tämä on nelivetoiseksi tehty.
No niin, näin Lindström. Katsotaan, miten hän tulee selviämään tuolla radalla, vaikka niin kuin todettiin täällä tämmöistä testiä. Joka tapauksessa mennäänpä seuraavan uuden luokse ennen kuin kello tulee 12 ja päästetään radalle. Täällä on Marko Ylikiikka ja otetaan ensimmäinen tietoa Markon autosta. Kyllä niin itse kaikkea kerrotaan, mutta erittäin hienona kohdalla tehty. Marko Ylikiikka, Pelaani 530, 6-sylinterinen, 3600 kuutio, 24 venttiilinen ja vapari. Takavetoinen ja Hylandin vaihteisto, joka on helppo vaihteisto Hylandin. Tähän käytetään pikkuformuloista myöskin. Ja nyt itse kuljettaja antaa kommentteja. Kuka tässä auto on rakentanut tähän pisteeseen? No tuo isä Hannu ja tämä kaveri Jänisö Harri, niin nehän sen on tehnyt. Mitä kaikkea on tehty? Ei se ihan suoraan tehtaalta ostettu? Ei, kyllä se on ihan melkein joka puolelta uudelleen rakennettu. Että. Ja tuohon korjausta meillä ei vielä ole sitä moottoria, mikä siinä esittää. Se on 3,5 litrainen on nyt, mutta on vain 200 venttiilinen ja pikkusen 300 heppaa. Riittää sulla kuitenkin tähän vaiheeseen? No tässä vaiheessa vielä, mutta ei kauan. Ootko kaikki radat kiertänyt Suomessa kuitenkin jo tällä? On, joo, nyt ekaa kertaa täällä tällä, mutta muuten on, ja mun Formula Fordia ajanut, että muuten on tullut kierrettyä näitä ratoja. Ja Fordin tilanne sulla silloin, kun sä mahdollisesti lopetit sen, niin mihin pisteeseen jäi? Voititko, tulitko kolmanneksi? Mun täytyy sanoa, että kun meidän Timppapulkkinen nykyään on selostanut näitä enemmän kuin minä, mä oon jäänyt vähän niin kuin eläkkeelle, mutta siitä huolimatta mä kyllä mä sun nimen muistan, mutta en tuloksia. Ei, SM7 mä olin silloin. Selvä juttu. Näin Marko Ylikiikka, joka hetken päästä lähtee myöskin paanalle. Koirat jätetään tänne harrastaa sillä kertaa. No mun suosittu koirien odotus. Mitä me täältä löydetään? Kypäräpäinen mies, joka on näistä, tämän porukan miehistä, niin mulla kaikkein tutuimmista tämä Virtasen oli mun yhdessä. Jopa Malmin lentoasemallekin tehtiin tämmönen supersalon kisa silloin oli. Missä pisteessä ollaan tämän testin kanssa? Tullut saatiin just paikalleen. Voi olla, lähtee käyntiin. Voi olla, lähtee käyntiin, niin. Millä mielellä sä nyt lähdet mukaan, sitten saadaan enemmän autoja vielä varsinaiseen kilpailuun? No kyllähän tämä on ihan säätöjä ja lakuasäädöllisyyttä, ei mitään tiedä. Niin tehtiin suuria muutoksia sen alun jälkeen. Joo, mitä, siellä vähän protas. Niin. Joo, kaikki mahdolliset vaikeudet, mitä voi olla tämmöisessä turvallisuudessa. No niin, mutta Olli, sulla on se Camaro myöskin, olisiko se ollut sopivasti kuitenkin? No se olisi ainakin varma kuin rautatie, että sillä taisi sieltä asti maaliin. Kyllä moottoria ja aerodynamiikkaa. Joo, kyllä se rautatie onkin muuten aika hyvä. Mä oon nimittäin junassa syntynyt. No niin. Tää Ollin kanssa me ollaan lennetty yhdessä myös. Meillä on molemmilla tuommoinen pikkukone lupakin. Nyt Olli edelleen antaa vähän toisen näköisenä koneella. Huomattavasti enemmän tehoa kuin meidän lentsikassa.